Hei vaan taas kaikki Kalifornian rikosmysteerien ystävät ja oikein hyvää huomenta teille, jotka saavutte aina ensimmäisenä keskiviikkoaamuna kello 6 aamulla paikalle. Ja toki tervetuloa kaikille teille muillekin, milloin ikinä päätättekään tätä katsoa. Mutta te, jotka katsotte tämän keskiviikkona, niin mulla on tämmönen uusi idea, mitä mä haluaisin kokeilla ja ajattelin, nähdä, mitä tapahtuu. Eli siis haluaisin pitää YouTube-liven samana päivänä, kun mulla tulee video. Ja mä olin ajatellut, että tämmönen hyvä aika tälle olisi niinku 7 illalla Suomen aikaa, jolloin teillä on niinku 13 tuntia aikaa katsoa tää video. Eli siis en ole siis koskaan aikaisemmin tehnyt YouTube-liveä, mutta haluaisin kokeilla. Sen takia tämä on tämmöinen kokeilu, eli tervetuloa siis tänään kello 7 illalla Suomen aikaa. Laitan liven päälle ja keskustellaan sitten päivän videosta ja miksei muistakin asioista. Mutta siis haluan testata tällaisia ominaisuuksia turvallisesti teidän kanssa. Ja jos se menee tosi hyvin, jos tykkäätte siitä, niin jatketaan ihmeessä liveilyä. Mä ajattelin nyt kokeilla tämän ainakin pari kertaa, koska mä ymmärrän sen, että jotkut ihmiset, jotka katsoo tämän videon, vaikka nyt sitten torstain tai perjantain, on silleen, että mitä, voi ei, mä missasin sen liven. Niin tiedoksi teillekin, että ensi keskiviikkona sitten uusi yritys. Eli keskiviikkoisin julkaisen aina videon siis aikaisin aamulla ja pidän sitten liven samana päivänä illalla. Niin teillä on tämmönen pinjamaripäivä. Ja nyt ollaan tosiaan jonkin verran taas keskitytty murhiin, niin kuin tällä kanavalla yleensä on tapana. Joten tänään siis on vuorossa katastrofitarina, tai ehkä se on selviytymistarina. Te voitte sitten päättää tässä videon lopussa. Ja videon nimihän on siis The Donner Party, ja englanninkielen sana tämä party, sillä voi olla niin kuin monta merkitystä. Se voi tarkoittaa juhlia, se voi tarkoittaa poliittista puoluetta tai sitten se voi tarkoittaa ryhmää kautta joukkiota. Ja tällä videolla tarkoitamme siis jälkimmäistä, koska tässä on juhlat ainakin kaukana tästä tarinasta. Mennään tänään niinkin pitkälle historiassa kuin 1800-luvulle, eli 1845, kun irlantilainen maahanmuuttaja James Fraser Reed alkoi tuntea olonsa aika tylsistyneeksi tuolla Illinoisin maaseudulla. James oli siis tullut Yhdysvaltoihin 1800-luvun alussa pienenä poikana leskeksi jääneen äitinsä kanssa ja oli sitten kovalla työllä ja tällaisella periksi antamattomuudellaan onnistunut kasvattamaan itselleen menestyneen maatilayrityksen ja myös siinä sivussa tehnyt myös oman perheen. Vaikka James oli erityisesti niin kuin aikaan nähden hyvin menestynyt, niin hän oli myös hyvin tylsistynyt. Hän kaipasi sitä jotain elämälleen ja tiesi, että se jokin löytyisi Kaliforniasta. Vaikka nämä tosiaan ajat 1800-luvun puolivälissä olivat hyvin erilaiset mitä tänä päivänä, niin tällainen niin kuin kaukomuuttaminen ei kuitenkaan ollut mikään uusi asia. Vuonna 1843 noin 1000 pioneeria lähtivät sitten Missouristä kohti Oregonia. Lisäksi mormonit olivat paineet keskimaasta vainoa ja asettuneet Salt Lake Cityn alueelle Utahiin. Ja sitten tietenkin oli tämä suuri kultakuume meneillään, joka ajoi sitten kaivostyöläisiä Kaliforniaan viedessään suuret rikkaudet. James sitten halusi olla yksi näistä seikkailijoista, jotka uhmasivat vaaraa ja saisivat palkintonsa seikkailun lopussa. Kuitenkin tänne Tyynenmeren rannikolle pääseminen tuohon aikaan ei ollut ihan mikään niin kuin itsestäänselvä asia. Piti joko mennä meriteitse, ja tämä on siis ennen kuin Panaman kanava on edes ajateltukaan rakentaa, mikä tarkoitti siis sitä, että heidän tulisi kiertää koko Amerikan mantere sieltä niin kuin alhaalta ja takaisin ylös. Mikä tietenkin siis on hyvin pitkä matka, ja maateitse todennäköisesti aikaa saattaisi kulua vähemmän, mutta tosiaan tuohon aikaan nyt todellakaan ollut mitään asfaltoituja teitä. Just oli yksi tie osavaltioiden läpi, mitä nämä 1000 aikaisempaa pioneeria olivat käyttäneet muuttaessaan Oregoniin. Eikä ollut mitään niin kuin junaratoja Kaliforniaan tai mitään muutakaan sellaista. Ja tämä yksi tie tosiaan, mikä vei Missouristä Oregoniin, oli 3490 kilometriä pitkä.
siis joku tämmöinen hiekkatie. Yksi. Mitä tietenkään sitten James ajatteli, että hän ei sitä tietä halua ottaa, kun hän haluaa Kaliforniaan eikä Oregoniin. Kaliforniaan oltiin rakentamassa vähän vastaavanlaista tietä, joka haarautuisi sitten tuosta yhdestä isosta päätiestä alaspäin. Mutta se oli hyvin vaikeaa keksiä sille reitille niin kuin oikea kohta, että mistä kohtaan se menee, koska Kalifornia on tosi vuoristoista maastoa, jonka takia niin kuin varsinkin kun jos ihmiset muuttaa, niin heillä on mukanaan jonkin verran tavaraa, että se ei ole niin kuin, niin heidän pitää saada ne vuoren yli jotenkin. No James Reed puolestaan, hän oli kuitenkin aika itsevarma mies ja nämä pienet yksityiskohdat ei hidastaneet hänen suunnitelmiaan, koska James oli nimittäin kuullut miehestä nimeltä Lunsford Hastings, joka oli matkustanut sekä Oregoniin että Kaliforniaan 1840-luvun alussa. Ja hän oli sitten kirjoittanut tästä aiheesta kirjan, jonka nimi oli Siirtolaisen opas Oregoniin ja Kaliforniaan. Ja tässä kirjassa sitten esiteltiin tämmöinen oikotie nimeltä Hastings Cut-off. Tykkään sanoa hänen nimen oikein brittiläisittäin. Hän oli hyvin aristokraattinen. Ja tästä hänen oikotiestään, minkä hän oli sitten keksinyt, niin se poikkeaisi Oregoniin vievältä tieltä Utahiin ja sieltä läpi Nevadaan ja siitä sitten Kaliforniaan. Ja tämä oikotie tämän Lunsfordin mukaan lyhentäisi tätä matkaa noin 480 kilometrin verran, ja kulkija päätyisi sitten Oregonin sijasta tosiaan tuonne Kaliforniaan. Tässä oli yksi, jos ei enemmänkin ongelmia, nimittäin tämä Lunsford ei ollut oikeasti siis koskaan käyttänyt itse tätä oikopolkua loppuun asti. Ei kukaan oikeastaan ollut. Ja tämä Lunsford oli mennyt niinku osan reittiä yksin hevosen selässä, eli ei raahannut mitään tavaraa mukanaan. Ja hän oli arvioinut myös matkan pituuden ihan väärin. Hän ei maininnut ollenkaan, että Utahin läpi menevä tie menee tällaisen niin kuin aavikon läpi. Tai sitten, että miten vaarallista näiden vuorten ylittäminen ihan oikeasti on. Eli tämä oli täysin virheellistä markkinointia. No tästä kaikesta huolimatta James oli sitten tutustunut kahteen hyvin samanhenkiseen veljekseen, jotka olivat sitten valmiita tähän seikkailuun. Nämä veljekset olivat George ja Jacob Donner. Ja nämä veljekset olivat sitten Jamesin tapaan maanviljelijöitä, joskin he olivat paljon vanhempia kuin James. Siinä missä nimittäin James oli noin 40-vuotias, niin nämä Donnerin veljekset olivat 56- ja 60-vuotiaita. Oikein tiedä, että miksi he halusivat tuossa vaiheessa elämää sitten muuttaa maan halki, mutta mene ja tiedä. Eli siis 14. huhtikuuta 1846 Donner Reedin seurue, eli party, pakkasi koko omaisuutensa, vaimot ja lapset ja pari työntekijää, hevosen ohjaajaa, härän kouluttajaa, mitä lie. Ja he lähtivät sitten Springfieldista, Illinoisista, kohti Kaliforniaa. Yhteensä heitä oli siis 31 kappaletta ihmisiä, plus sitten eläimet siihen päälle. Kuukauden matkustamisen jälkeen he päättyivät Independenceen, Missouriin, eli siis oikeasti matka, johon menee tänä päivänä autolla vähän alle 5 tuntia, vei heiltä kuukauden. Ja siinä on mun mielestä niin kuin aika hyvä vertailukohde, niin kuin että miten pitkä ja raskas tämä matka tulee olemaan. Ja vaikka voisi periaatteessa kuvitella, että heillä varmaan on kaikki maailman aika käytettävissään, niin muistetaan, että täällä on myös vuoden ajan vaihtelut. Eli tähän aikaan, kun he lähtivät siis keväällä, niin heillä oli vain tuo kesäaikaa päästä sinne, koska syksyllä maasto ja kaikki vaikeutuu. Koska heidän piti myös pitää huolta siitä, että nämä eläimet, joiden kanssa he kulki, saisivat tarpeeksi ravintoa, joka vielä aikaisin keväällä saattoi olla lumenpeitossa, ja sitten jos syksyllä tulee lunta nopeasti, niin pitää päästä nopeasti seuraavalle pitstopille. Tämä alkumatka kuitenkin taittui erittäin mukavasti, ja tämä ryhmä pääsi yötä päivää ihailemaan luonnon ihmeitä ja tutustumaan toisiinsa. Heillä oli siis mukanaan noin 50 perässä vedettävää vankkuria tai kärryä, mistä Jamesin omat kärryt erottuivat sitten joukosta. Hän oli nimittäin itse rakentanut kuluja säästelemättä tällaiset luksuskärryt. Ja nämä ryhmän muut jäsenet sitten kokivat, että nämä Jamesin kärryt olivat melko flashy, aika näyttävät.
aivan kun James olisi halunnut kaikkien tietävän, miten paljon enemmän rahaa hänellä ja hänen perheellä oli. Ja lisäksi nämä luksuskärryt olivat hyvin painavia ja ne hidastivat matkan tekoa huomattavasti ja tarvittiin jopa ekstra härkiä vetämään niitä. Seuraavat 6 viikkoa ryhmä kuitenkin matkusti ilman sen suurempia ongelmia maan halki yhä yli 1000 kilometrin verran Wyomingin läpi Fort Laramie pitstopille. Ja tämän niin kuin Missourin ja Wyomingin välillä, niin tämä ryhmä oli sitten saanut mukaansa lisää ihmisiä. Ihan vaan niin kuin perheitä, jotka olivat innostuneet heidän ideastaan ja myös yksin matkustavia, joten tässä vaiheessa heitä oli siis jo 87 henkilöä. No tämän jälkeen he sitten vihdoin saapuivat risteykseen ja oli päätöksenteon aika. Pysyisivätkö he hyväkuntoisella, enemmän liikennöidyllä tiellä kohti Oregonia vai ottaisivatko he tuntemattoman Hastings Cut Off -oikotien tavoitteenaan Kalifornia? Ja vaikka James ja Donnerin veljekset vakuuttivat, että he tiesivät, mitä olivat tekemässä, niin sanotaanko vaikka näin, että tämä päätös, minkä he tekivät, oli aika kohtalukas. Alkuperäisen Donner Reed-perheiden lisäksi mukana oli nyt 6 uutta perhettä, sekä tosiaan näitä yksin matkustavia, yleensä miehiä, jotka vaan totesivat, että ehkä tässä ryhmässä kulkeminen olisi turvallisempaa, ja kaikki nämä tuo tietenkin mukanaan lisää tavaraa, että tämä oli aikamoinen kulkue. Tämä joukkio sitten valitsi George Donnerin johtajakseen, jonka vuoksi tätä ryhmää alettiin tosiaan sitten kutsumaan Donner Partyksi, eli Donnerin ryhmäksi. Ja vaikka siis tämä koko matkan ajatus tai idea tai kaikki tämä oli lähtenyt siis James Reediltä, niin hän ei niin kuin ollut se joukon kaikista suosituin tyyppi, että hän ei ollut yhtä pidetty ja luottamusta herättävä kuin tämä George Donner. Heidän ensimmäinen pitstoppinsa tällä oikotiellä oli vielä Wyomingin puolella oleva Fort Bridger, joka toimi siis myös kauppapaikkana. Eli tämä oli viimeinen mahdollisuus hankkia kaikkea ruokaa, selviytymisvälineitä ennen tämän oikotien koettelemuksia. Ja sitten he lähtivät kohti Salt Lake-järven eteläistä puolta. Parin ensimmäisen päivän aikana alkoi selvitä, ettei tämä reitti ollut todellakaan sitä, mitä he odottivat. Mutta tämä ryhmä silti puski eteenpäin kaikesta huolimatta. Tämä seurue siis seurasi tämän Lansford Hastingsin puihin jättämiä merkintöjä tästä reitistä aina Wasatch-vuorelle asti. Tässä vaikeassa maastossa he etenivät etanavauhtia kulkien vain vähän päälle 3 kilometriä päivässä. Miehet työskentelivät niin kuin kellon ympäri yrittääkseen siirtää kaikennäköisiä kiviä ja oksia pois vankkureiden edestä, jotta koko ryhmä pääsisi eteenpäin. Elokuun 25. tämä matka otti ensimmäisen uhrinsa, kun 25-vuotias yksin matkustava Luke Halloran menehtyi sairauteen. Ryhmällä meni 18 päivää taistella itsensä 48 kilometrin matka ulos tuolta vuoristosta, jonka jälkeen edessä oli sitten Salt Lakein suuri aavikko, joka on yksi Yhdysvaltojen karuimmista alueista. Ei vettä, ei ruokaa. Tämä maa oli niin kuin suolasta pehmennyt, joten voitte vaan kuvitella, että kaikki näiden vankkureiden renkaat vaan uppoutui sinne maastoon. Joten tässä vaiheessa tämä ryhmä alkaa tajuta, millaisen virheen he olivat tehneet. 25. syyskuuta 1846 tämä ryhmä saavutti Humboldt-joen, joka heidän tuli tämän oikoreitin mukaan ylittää. Ja vaikka tämä ryhmä oli yhtä ihmistä lukuun ottamatta vielä hengissä, olivat he menettäneet 1000 eläimiä, josta johtuen kärryjä oli pitänyt jättää jälkeen. He olivat myös kuukauden myöhässä alkuperäisestä aikataulusta, eli tässä alkaa tulla aika kova kiire. Koska seuraavaksi edessä olivat Sierra Nevadan vuoristoalue, joka heidän oli ylitettävä. Sierra Nevadan vuoristoalue, joka heidän oli ylitettävä ennen kuin sää muuttuisi karuksi. Ja mä käyn siis tuolla Sierra Nevadassa laskettelemassa ja voin kertoa, että kun sitä lunta tulee, niin sitä tulee paljon. Aha, mun yhdestä valosta näköjään loppu akku. Itse asiassa pelkästään niin kuin tänä lumivuotena lunta satoi Sierra Nevadassa 17 metriä. Eli joo, tässä siitä muutama kuva. Ja mä oon siis ajanut myös tuon Sierra Nevadan läpi Kaliforniasta Nevadaan.
Ja tässä mä näytän teille vähän videota, niin saatte paremman käsityksen siitä maastosta, vaikka siis siellä on ihan sairaan kaunista. Niin kuvitelkaapa niin kuin koko toi maasto ilman mitään teitä tai autoa. Sulla on nälkä, siellä on kylmä, sua väsyttää. Niin siellä ollaan kyllä niin kuin todella luonnon armoilla. Eli tässä on vielä kartasta. Toi punainen nuoli on se, mistä Donner Party lähti ylittämään vuoristoa. Ja vihreä on, missä mä oon ajanut, mistä nämä kuvat on. Eli paljon, paljon etelämpänä. Ja niin kuin tämäkin kuva, tämähän on niin kuin räjäytetty vuoren läpi. Että ei tällaisia reittejä todellakaan ollut silloin, vaan piti mennä yli. Ja että on niin kuin, tuolla ei ole niin kuin taloja missään. Ei silloinkaan todellakaan ollut, mutta ei ole edelleenkään. Ja se on niin kuin tosi tällaista karua erämaata. Missään ei näy mitään tai ketään, ei edes eläimiä. Näitä kaikkia ihmisiä tässä joukkueessa alkoi myös pikkuhiljaa ketuttavaan koko homma, jolloin tälle James Reedille ja yhdelle ulkopuolisen perheen miehen John Snyderin välille syntyi erittäin tulenkatkuinen riita. Tämä riita äityi niin pahaksi, että lopulta James veti veitsensä esille ja iski Johnia kuolettavasti rintaan. Tämä tietenkin järkytti koko joukkoa. Ja he miettivät, että pitäisikö toi James nyt vaan hirttää tähän paikkaan. Lopulta he kuitenkin päättivät luontoäidin hoitaa homman ja karkoittivat sitten tämän Jamesin joukosta. Ja James lähtikin melkeinpä mukisematta, ainoa toive, mikä hänellä oli, että tämä koko iso joukko pitäisivät hänen perheestään huolta, kun hän ei itse ole enää paikalla. Ja vaikka tämä joukko sitten matkusti ilman Jamesia, niin tämä alkutaipaleen iloinen tunnelma oli muisto vain. Joten näitä kärhämiä riitti ja tämä joukko koko ajan niin kuin jakautui pienempiin ryhmiin. Ja 8. lokakuuta mies nimeltä Louis Kesenberg, jonka kärryissä oli sitten matkustanut tämmöinen vanhempi belgialainen mies nimeltä Hardcoop, päätti sitten potkaista tämän vanhan miehen ulos kärryistä ja ilmoitti hänelle, että joko sä kävelet tai sit sä kuolet. Ja tämä vanhus ei sitten valitettavasti pysynyt ryhmän kannoilla, eikä kukaan enää koskaan nähnyt häntä sen jälkeen. Pari päivää myöhemmin toinen mies nimeltä Wolfinger koki sitten loppunsa paikallisten alkuperäisasukkaiden käsittelyn seurauksena. Pian sitten mies nimeltä William Pike kuoli ampuma-aseonnettomuudessa. Ja kaikki nämä tapahtui ennen kuin he olisivat edes saavuttanut tämän Sierra Nevadan alueen, joten on aika sanomattakin selvää, että kuolema ja epäonni seurasivat tätä ryhmää. Eivätkä kaikki tulisi selviämään tästä matkasta. Pieni toivonpilkahdus kuitenkin syttyi, kun ryhmän edellä yksin ratsastanut Charles Stanton onnistui löytämään Stutterford pitstopin ja palasi ryhmän luo mukanaan ruokaa ja 2 alkuperäiskansojen tällaista opasta nimeltä Luis ja Salvador. Tämä sitten loi uskoa tähän ryhmään ja he alkoivat ajatella, että ehkä sittenkin he onnistuisivat ylittämään tämän vuoren ennen lumen tuloa. Mutta turha toivo, koska tänä vuonna lumi tuli aikaisin ja ryhmän saavutettua Truckee Lake-järven oli tie jo satanut umpeen. Heillä ei siis ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin talvehtia tuolla vuorilla. Noin 60 ihmistä leiriytyivät järven ympärille ja itse nämä Donnerit joutuivat leiriytymään alajuoksulle, koska heidän kärryistään oli hajonnut akseli. Joulukuuhun mennessä heidän ruokavarastonsa olivat niin ehtyneet, että ihmiset alkoivat kuolla aliravitsemukseen, kun toiset sitten keittivät eläinten luita ja sarvia saadakseen jotain ravinnetta. Mies nimeltä William Eddy onnistui itse asiassa metsästämään karhun, mutta siitäkään ei kauaa iloa riittänyt tälle nälkäiselle joukolle. Nyt tarvittiin nimittäin isompia tekoja, ja niitä tarvittiin todella nopeasti. Joten joulukuun puolivälissä ryhmä oli sitten koonnut tällaisen pienen pelastusjoukkueen, jota he kutsuivat nimellä lumikenkäryhmä. Ja tämä nimi tuli siis siitä, että he olivat onnistuneet rakentamaan lumikengät härän luista ja nahasta. Ja tämä joukko koostui 17 hyväkuntoisimmasta miehestä ja naisesta, ja siellä oli mukana myös pari lasta jostain kumman syystä. Heidän tavoitteenaan oli siis päästä tämän solan yli ja hakea apua. Valitettavasti tällä ryhmällä ei ollut niin hyvät selviytymistaidot, mitä tarvittiin. Heillä oli myös, he oli hyvin heikkokuntoisia, ja lumen peittämässä maastossa he eksyivät. Vaikka mukaan oli lähtenyt siis nuo alkuperäisasukkaiden oppaat Luis ja Salvador, ja mukana oli myös tämä karhunkaataja William Eddy. 2 päivää ilman ruokaa kului, kunnes mies nimeltä Patrick Dolan tuli sitten siihen lopputulokseen, että jos he haluavat selviytyä tästä, niin
heidän tulisi syödä yksi toisestaan siellä. Joku ryhmän jäsen tulisi syödyksi. Kysymys oli vaan, kuka? He miettivät ensin, että miten he valitsisivat uhrinsa, kunnes sitten päättivät jättää tämänkin vaikean päätöksen luontoäidille. Ja pian sitten, tai ei mennyt aikaakaan, kun mies nimeltä Antonio menehtyi uupumukseen, kuten myös mies nimeltä Franklin Graves. Mutta sääolosuhteet oli oikeasti tosi karut, ja lumimyrskystä johtuen heidän ruumiinsa jouduttiin jättämään jälkeen. Lopulta tämän idean, tämän syömisidean saanut Patrick Dolan sai sitten jonkun tällaisen hypotermian aiheuttaman delirium kohtauksen ja hän juoksi alasti hankeen kohdaten sillä tavalla kohtalonsa. Hänen perässään sitten menehtyi Lemuel Murphy ja jäljenne jäävät yrittivät sitten pidätellä itseään niin pitkään kuin mahdollista, mutta 5 päivän nääntymyksen jälkeen heidän sisäinen eläimensä otti vallan ja he ylittivät monille ihmisille käsittämättömän moraalisen rajan ja söivät Patrick Dolanin ruumiin. Vain jo ainoastaan itse asiassa nämä 2 mukana ollutta alkuperäisasukasopasta, Luis ja Salvador, kieltäytyivät nauttimasta ihmislihaa, mikä teki heistä mahdollisia maalitauluja, jos ruoantarve yllättäisi joukon uudestaan. Toki myös rasismilla oli näppinsä pelissä, sillä näiden ryhmän valkoisten miesten mielestä oli parempi taata tämä valkoisen rodun selviäminen, eikä näillä alkuperäisihmisillä ollut oikeastaan niin paljon väliä. Yksi täysijärkinen, joka sattui olemaan karhunkaatajamme William Eddy, koki, että tämä ei kuitenkaan ollut kauhean reilua, joten hän varoitti Luista ja Salvadoria, jotka sitten pakenivat joukosta. Mutta he olivat hyvin heikossa kunnossa, ilman ruokaa, he ei pötkineet kauhean pitkälle. Ja pari päivää myöhemmin tämä ryhmä, joka koostui nyt 2 miehestä ja 5 naisesta, saavuttivat Luisin ja Salvadorin, ja yksi näistä miehistä metsästivät heidät ravinnokseen. He eivät siis olleet pelkästään kannibaaleja, vaan he olivat nyt myös murhaajia. 19. tammikuuta 1947 Snowshoe-ryhmä kuin ihmeen kaupalla saavutti Sacramentossa sijaitsevan Johnson-tilan. Selvisi myös, että tämä James Reed oli kuin olikin sitten selvinnyt ulos tuolta vuorilta yksikseen ja suunnitteli myös omaa pelastuspartiotaan. Sekä tämä Snowshoe Party että James Reed kohtasivat saman ongelman yrittäessään koota tätä pelastuspartiota. Nimittäin Meksikon ja Amerikan välinen sota oli syttynyt ryhmän muuttopuuhien aikana, kuten muistaakseni Zoot Suit-videossa on maininnut joskus. Eli siis Kalifornia ei tosiaan ollut osa Yhdysvaltoja vielä tässä vaiheessa, vaan se oli osa Meksikoa. Ja Yhdysvallat halusivat myös Tyynenmeren rannikon itsellensä, jonka vuoksi he sotivat tästä maasta meksikolaisten kanssa. Joten pelastusoperaatioon ei saatu värvättyä miehiä, koska kaikki olivat sotimassa. Sen lisäksi tämä talvi vaikeutti kaikkea kulkemista, eivätkä nämä pelastajat voineet käyttää kärryjä, jotta he olisivat voineet kuljettaa ruokaa tai kuljettaa ihmisiä ulos tuolta solasta. Ja helmikuussa, kun he aloittivat tämän operaation, niin he kulkivat siis jaloin, ja ihmiset jouduttiin tuomaan niin kuin osissa ulos tuolta solasta. Tämän Snowshoe Partyn lähettämisen jälkeen pois tuolta leiristä ainakin tusina leiriläisistä oli kuollut. Ja ne, jotka olivat elossa, olivat shokissa tai jonkinnäköisessä myös delirium-tilassa. Siellä ei todellakaan voitu hyvin. Myös tuolta leiristä nimittäin löytyi merkkejä kannibalismista. Ja vaikka ei kukaan osannut sanoa, että kuka oli syönyt ja kenet. Ja sama homma oli myös tuolla alajuoksulla leiriytyvillä donnereilla. Molemmat donnerin veljekset olivat nimittäin menehtyneet, myös heidän vaimonsa olivat kuolleet, ja kuten myös osa heidän lapsistaan. Ainoa täysi-ikäinen selviytyjä heidän leirissään oli eläinten ohjaaja Noah Jones. Eikä tässäkään siis vielä kaikki. Nämä ihmiset olivat niin heikossa kunnossa, että osa evakuoiduista ihmisistä kuolivat matkalla ulos metsästä, ja osa sitten kuoli odottaessaan vuoroaan pelastumiselle. Vasta huhtikuussa oltiin saatu kaikki jäljelle jääneet ihmiset ulos kuoleman leiristä. Viimeinen henkilö, joka tämä pelastustiimi palasi hakemaan, oli Louis Kassenberg,
joka oli ihmisten osien ympäröimänä odottaen pelastustiimin saapumista, vaikka hänelle ja niille ihmisille, jotka siinä palasina makasivat, niin oli jätetty kyllä ruokaa, jotta he voivat odottaa. Ja tästä Louis Kassenbergistä tehtiin sitten mediassa se todellinen pahis, vaikkakin lähestulkoon kaikki olivat osallistuneet murhaamiseen ja kannibalismiin, mutta kukaan ei joutunut tilille teoistaan. Ja Louiskin sai elää elämänsä loppuun asti vapaudessa, joskin hänellä oli tappajakannibaalin maine. 89 ihmistä meni tuonne vuorille ja 48 tuli sieltä ulos. Ja tässä on yksi Yhdysvaltojen todennäköisesti tunnetuimmista, onko se nyt sitten selviytymistarinoista vai katastrofitarinoista, mutta tämä on osa historiaa, näin tätä maata kansoitettiin. Todella mielenkiintoinen mun mielestä, mä oon odottanut pitkään, että pääsen tekemään tästä teille tarinan, koska mä oon lukenut tästä paljon, joten voitte toki kommentoida tähän videon alle, mutta tulkaa ihmeessä mun liveen tänne mun kanavalle 7 illalla Suomen aikaan. Mä en oikeasti tiedä, miten se toimii. Mulla ei ole mitään hajua, miten te löydätte mun liven. Toivottavasti jotkut teistä tietää paremmin ja voi mulle sitten siitä kertoa. Me nähdään Kalifornian rikosmysteerien parissa taas ensi keskiviikkona ja siihen asti se on mun puolesta. Moikka!